Laitetaan toi takasohva takaisin paikalle. Mä tein sille jo valmiit reijät tänne. 3 reikää molemmin puolin. Tulee muuten aika tukevasti kiinni, kun on läpi pulteilla kiinni. Nyt on sohva paikallaan. Ei ollut apukäsiä nyt, niin oli ihan hyvä, että löytyi tämmösen kuusio kolo pultit, niin sain yksinäni laitettua. On iso, niin se tipahtaa hyvin tonne noin ja pysyy siinä. Itse asiassa ne on ihan huomattavasti nätimmät täällä sisäpuolellakin, kun kuusiokanta pultit olisi. Siitä tarvitsisi tehdä näiden turvavöiden peitelevyt, kun sitten keskipenkkien turvavyöt lähti menemään. Ja niissä oli sitten tämmöiset muoviset, niin mä vittin niitä laittaa takaisin, niin mä teen tästä panerista uudet peitelevyt siihen sivuihin. No niin, nyt mä sain nää turvavyöreikien peitelevyt tehtyä. Niihin sitten vielä joku pintakäsittely. Ja sitten nämä, mitkä oli siellä sivuissa ikkunalautoina siellä sohvan vieressä takana, niin täältähän puuttuu ihan materiaalia, muutenkin aika rapsakas kunnossa. Niin mä teen uudet tästä kanssa. Menevät sitten noitten kanssa yksin. No niin, nyt mä sain ne leikeltyä tosta. Molemmat. Täytyy vielä tehdä hiontaa ja pyöristyksiä noihin reunoihin. Yrsimen kanssa ne saisi hienosti, mutta semmoista nyt ei oo, niin täytyy hioa siihen sitten. Tästä tulee nyt vähän ohkaisempi kuin toi alkuperäinen. Se oli 16 milliä muistaakseni toi alkuperäinen. Mutta katsotaan, täytyykö tehdä tuplana. Mä hommasin tämmösen ohjauskiskon tohon sirkkeliin, käsisirkkeliin. Toi meikäläisen käsisirkkeli oli semmonen, että siihen ei saanut oman merkin sirkkeliin, niin mä ostin tämmösen yleismallisen. Ja ensimmäisellä vedolla ainakin toimii ihan hienosti. Sitten tämä on siitä niin ohjaamon päältä. Tässähän oli se töllö ja nämä pienet lokerot. Niin tässä on mulla valmis muotti, minkä mä nyt saan tosta noin. Niin mä saan siihen ohjaamon päälle tästä nyt sitten peitelevy tai kehyksen, ja sitten mä leikkaan tähän aukot sellaiset kun mä haluan. Oi kusi! Tästä olisi pitänyt tehdä tästä yläosasta vielä jatkaa vähän korkeammalle. Mä en nyt ymmärrä minkä takia tää on niin, että kun mä sovitan tämän vanhan siihen paikalle, niin se jää niin kuin vähän vajaaksi. Ja sit mä olen tästä merkannut nyt toi leikkausjälje, että mä saan tohon noin vähän pykälää siihen pohjaan, että sieltä ei tule kaikki kamat sitten pihalle. Mut tää olisi saanut olla tosiaan 2 senttiä korkeampi. Niin sit se olisi nätisti täyttänyt se koko tila. Nyt se ei sitä tee. Täältä mä oon ottanut, niin kuin näkyy, niin tuossa on toi vanha kulma, niin mä otin sitä 30 milliä sisämmällä, että siihen jää niin kuin kehys joka paikkaan. Tuolta se olisi saanut olla vähän isompi. En tee uutta, täällä mennään. Siihen sitten laitetaan lisäpala. Näitä on helppo jatkaa, näitä liian pieniä. No niin, se mitä mä nyt yritän tässä tehdä on niin, että mä saisin tämä kehyksen tästä ja mä saisin samalla siististi tämä sisäosan tästä irti niin, että mä voisin käyttää sen suoraan
suoraan luukkuna. Eli pistäisi saranat sitten vaan ja se olisi sillä selvä. No vielä ihan toistaiseksi ajatus on, että tätä voisi jopa näin käyttää. Eli tämä toimisi luukkuna näin. Katsotaan. Aika nätti, jos sen näin saa.